No niin, hyvää päivää vaan taas. Katsojat siellä toisella puolella ruutua. Tällä kertaa mä etsivä on tullut kertoon teille velkakierteestä. Ja on täs maailmas niin moni ihmisiä, jotka ottaa velkoi satoi tuhansia. Ja sitten vaan pankkiirit, ne hieroo tassujaan näin siististi. Ja sitten jossain vaiheessa, kun pitäis vaan nää velat pois tietenkin maksaa, niin mietitään, et mistä mään vedetään käteist setelää. Kun ei ole rahaa enää kissan ruokaankään. Hiiriä. Eli siinä oli teille pieni video tästä velan ottamisista. Ja nyt te vaan voitte niin klikkaa vaikka subscribe-buttonia. Ja sen jälkeen tsekkaa tämän linkin mään. Tältä sivustolta löytyy mun taideteoksia. Eikä tällä sivustolla oo yhtään vaan mainosta tai lahjoituslinkkiikaan.